ennakkoluku on 2323. Ei 2222. Niin ole terveisiä. Katsotaanpas, löytyykö täältä mitään. Valoa kansalle, joka pimeydessä vaeltaa, vai mitenkä se menee? Mitäs täältä oikein löytyy? Jaha, onko taas käynyt kylmis varas? Kylmäsavu varas. Prkkule. Kylläpäs näyttää aika hyvälle. Perkule, juustokin on taas hävinnyt. Kukahan täällä on käynyt oikein? Siinähän sitä olisi nyt, pikkuinen huikopalan tynkä. Eikö maistelemaan? Juusto aika. Aivan. Tämä on kuulkaas. En tiedä mitä sanoa. Lohi. Arvatkaapas, maistuuko tämmöinen yöhuika. Aha. Jääkaappi lähti päälle. Kunnon peihtiä oltava. Mieleltä on tuota juustoa kyllä. Mutta minä annan olla näitten täällä ilman nyt savua sitten tuttuun tyyliin huomiseen iltapäivään, iltaan asti saatat olla. Veitseä en kylläkään jätä tänne. Ja katsellaanpa sitten tuossa huomenna iltapäivällä ihan valosan aikaan, että miltä nämä oikein näyttävät. Tuo on kyllä tuosta vielä. Syöpöttelen pois poikkeen. Jees, tällä erää kauniita unia kaikille. Moi moi!